Tuossa on joku ääni. On. Nyt se on rekki. Paikka. Ruska on hyvä. Ruska vähän vaan. Metka. Ei joka, kun se on vinha, joka on seuraava. Nyt tää tulee sun pyllynkuva. Ei haittaa, mutta siirrys vähän niin, että... Joo, eikö tää on just tärkeä. Paikka. Paikka. Ole hyvä. Metka. Paikka. Ole hyvä. Ja sit on Jympe. Jympe, sivulle. Paikka. Ole hyvä. No se meni kuin elokuvista.